Nyt ainakin suht varmaa on se, että täältä Espanjasta pitäisi saada laina Suomen kansalaisten, jotta voi ostaa asunnon täältä Espanjalta ja Espanjasta, ja sitten se asunto toimii vakuutena. Ja itse asiassa pitää pistää siihen jonkun verran 30-40, jossain tapauksessa 50%, mutta nyt on noussut uusi ongelma. Tämä ei ole siis ihan varmaa, mutta voi olla, että mä en saa täältä lainaa, koska mä tienaan Singaporen dollareissa. Eli suomalais, joka tienaa Suomessa euroina, saa kyllä lainaa, mutta voi olla, nyt mulle voi tulla tästä kehkeytyä pieni ongelma. Mulla on vielä muutama palaveri tämmösten niin kun, laina-agenttien kanssa. Tämä on vaan siis yhden mielipide, että ainakaan niissä pankeissa, mitkä hän tietää, niin ne ei myönnä ihmisille, jotka tienaa Singaporen dollareita. Mutta näitä pankkiagentteja on paljon ja sit pankkeja vielä enemmän, että mä nyt ainakaan vielä lannistu. Mutta jos ei satu tietää jonkun pankkiagentin, tämmösen mortgage broker täältä kohtaneet salilta, niin pistän viestiä. Mä sain puhelun semmoiselta toiselta niin kuin agentilta, ja se sanoi, että joo, ei mitään ongelmaa, että kyllä he saa sulle aina. Ainoa, mihin se vaikuttaa, että mä asun Singaporessa, on se, että mä saan ehkä niin kuin maksimissaan 60% lainan, kun muuten, jos asuisi Euroopassa, niin voisi saada 70% asti lainan. Että heidän kauttaan onnistuu kyllä Singaporessakin asuvat ja Singaporessa tienaavat. Että tää huoli onneksi meni nopeasti ohi. Mulla on vielä 3 eri brokerin kanssa puhelu. Sitten tiedän enemmän, mitä muuta markkinoilla on tarjota.